sä muokkaa sellaan raskaan raketin heittämään mun selkään sellaan, että saan pudella. Ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämän aiheen ja tällä viikolla äänestitte Inarijärven ohjuksen vuodelta 85. No johan, olette aiheen keksinyt. Vuosi 84 oli kääntymässä loppuunsa, kun joulukuun 28. päivä Lapissa kuultiin räjähdys ja jotkut kertoivat jopa valoilmiöistä taivaalla. Onko Suomi alieneiden ensimmäinen laskeutumispaikka? No ei ihan. Suomen ilmavalvontaverkko havaitsi tuntemattoman kohteen, joka liikkui korkealla ja ääntä nopeammin. Tutkahavainnon jälkeen Draken-hävittäjä Lapin lennostosta nosti kytkintä tarkastaakseen omituisen havainnon. Ennen Drakenin saapumista kohde hävisi tutkasta Inarijärven kohdalla. Kaikki oli sellainen, että mitäs tää nyt oikein tapahtuu, mutta pääesikunta oli suhteellisen turpa kiinni. Meinas vaan, että joo, kyllä me saatiin tutkahavainto, mutta that's it. Sana alkoi kirimään mahdollisesta ohjuksesta. Toinen tammikuuta 85 naapurimme Norjan puolustusministeriö ilmoitti, että hei kaverit, me huomattiin tuossa muutama päivä sitten idästä päin lentänyt risteilyohjus meidän ilmatilassa matkalla kohti Suomea, et ehkä teidän pitäisi tietää. Sitten pärähtikin Lappi täyteen toimittajia ympäri maailman. Miksi ketään kiinnosti joku random järven uponut ohjus? No, meneillään oli sellainen kylmänä sotana tunnettu selkkaus Neuvostoliiton ja Yhdysvaltojen välillä. Norja sattuu olemaan NATO-maa ja näin ollen Jenkkien leirissä. Herätti siis kiinnostusta, että mitäs hemmettiä ne neuvostoliittolaiset oikein touhuaa. Lapin asukkailta on saatu runsaasti havaintoja mahdollisesta neuvostoliittolaisesta ohjuksesta. Alkoi todellinen ohjusjahti. Inarijärven 30 asteen pakkasissa pyöri niin helikoptereita kuin moottorikelkkojakin kaikilla mielessään löytää mystinen papatti. Maaston vaikeakulkuisuus ja helvetillinen pakkanen tosin vaikeutti etsintäoperaatiota. Niin, ja bonuksena vuoden vaihteen aikaan kunnon lumimyrsky oli vielä antanut suudelmansa alueelle. Ohjushuntti oli äärimmäisen suotuisa tapaus paikallisille, nimittäin lukuisia median edustajia tarvitsi kyytejä, ruokaa ja talvivarusteita. Etäisyydet mahdolliselle ohjuksen tippumispaikalle oli pitkiä ja näin ollen taksikuskikin iloitsi. Paikallisten ruokapaikkojen listoilla alkoi ilmestymään aiheeseen sopivia tuotteita, kuten sirpalekeittoa ja ohjusmunkkeja. Sanoisin siis, että taottiin kun rauta on kuumaa. Homma paisui siihen pisteeseen, että Neuvostoliittokin totesi, että ehkä on parasta myöntää virheensä. Suomen suurlähettiläs Vladimir Sobolev käväisi esittämässä itse Paavo Väyryselle selityksen siitä, miten näin on päässyt käymään pahoittelujen saattelemana. Nämä pahoittelut tosin tulivat vasta 8 päivää Inarijärven nialaistua ilmatilan loukkaajan. Kyseessä oli sotaharjoituksista Barentsin mereltä karannut maalilaitteena käytetty ohjus. Eli se ei edes ollut mikään kunnon risteilyohjus, kuten norjalaiset oli kuumotellut, vaan maaliohjus. Ohjusta sitten tosiaan etsittiin kissojen ja koirien kanssa hävyttämässä pakkasessa ilman tuloksia. Lopulta postia viemässä ollut Veijo Saijets havaitsi järven jäällä sinne kuulmattoman esineen. Se oli vaalea ja näytti muoviselta. Veijo oli tietysti kuullut ohjuksesta ja pohti, että mahtaisiko hänen löytämänsä kappale liittyä asiaan. No liittyihän se. Veijo toimitti palasen rajakomppaniaan ja pian ohjuksen sijainti olikin jo selvillä. Sitten piti vielä nostaa se sieltä. Operaatioon osallistui jopa 40 miestä. Pakkasta oli sellainen -40, mikä teki sukeltajien työstä suhteellisen chilliä. Muutaman päivän homman jälkeen ilmavoimat ilmoitti, että kyllä, ohjus on saatu järven pohjasta. Ei ollut muuten mikään ihan pikkupötkylä. Painoa yli 2200 kiloa ja mittaa 10 metriä. Niin että loppujen lopuksi ohjuksen romu lähetettiin takaisin Neuvostoliitolle ja mukaan lyötiin 560 000 markan lasku helikopterien käytöstä, kuljetuskustannuksista ja ylitöistä. Että sellaista. Semmonen diippi löytyi sieltä sitten tällä kertaa ja like voitte painaa ja kanavan tilata ja se on tärkeintä, että muistatte äänestää ei ensi vaan sitä seuraavan viikon aihetta. Ja kertokaa kaverille tai teidän uusi studio tulee olemaan lastauslaiturin vieressä. Tää niin, semmoista. Nähdään ensi viikolla. Mikäli maailman paras sisältö kiinnostaa, niin heitäpä se tilausnappi pohjaan ja käy tsekkaamassa kuvauksesta meidän somet.